No niin, moro taas YouTube. Tosiaan niin, vaikka nyt alkaa olla jo syksy, niin kesällä tuli kyllä tehtyä se kesäreissu tällä maskotilla ja nyt olisi tarkoitus ruveta julkaiseen näitä videoita. Kuvailin kyllä tuossa kesällä kaiken maailman footageja tuosta kesäreissusta ja 4 viikkoahan tai itse asiassa 5 viikkoa oltiin taas kesällä reissussa ja kuvailtiin sieltä kaikenlaista. On sen verran laiskistunut, että laitoin tekoälyn kirjoittaa alkujuonnon tähän videoon, niin mä luen sen nyt. Unissa rakennettu eurooppalainen roadtrip muuttui todeksi. Alpeelta Adriatiikalle. Nautimme maukkaista viineistä ja upeista maisemista. Matkan varrella koimme myös yllättäviä haasteita, mutta seikkailu jatkui. Tule mukaan! Pum! No niin, tästä se reissu nyt lähtee. Ollaan just ajamassa kohti laivaa ja check-inin läpi pitäisi mennä, että hyvät lähtöfiilikset tässä. Reissufiilis alkaa hiipiä pikkuhiljaa, kun alkaa näkee satamaa ja laivaa ja kaikkea tämmöistä. Что начало уборки каюты производится за 1,5 часа до прибытия. No niin, päästiin Itävallan puolelle. Täällä onkin ihan hirveet ruuhkat. Meillä on 2 tuntia näyttää navigaattori 80 kilometrin matkaa, mutta ei tässä mitään hätää. Maisemat on todella hyvät, niin mikäs tässä odotellaan vaan rauhassa ja edetään pikkuhiljaa. Tosiaan yli tunti tuossa ruuhkassa ja oli aika kuuma, joku tommonen vähän reilu 30 astetta ja autokin taas rupesi käymään vähän kuumana, niin joutui sitten vähän viilentää itteensäkin tässä, niin kastelin tuossa suihkussa tukan ja jatketaan matkaa. Onneksi kohta ollaan jo perillä. Tämmöisissä maisemissa sitten tuli vietettyä juhannus tällä kertaa. Tosiaan niin tultiin tuossa aluksi niin laivalla sinne Travemundeen Pohjois-Saksaan ja sitten ajettiin sieltä nyt aika lailla sukkana tänne Itävaltaan. Ollaan nyt täällä Forstaussa. Tultiin tänne mökille viettää juhannusta ja ollaan nyt tässä sitten oltu 1 yö. Ei kylläkään olla täällä mökillä parkissa, vaan tommosella parkiksella tässä mökin alapuolella. Mutta tossa on Hannan noilla sukulaisilla on tuolla mökki ja hengailtiin sitten niiden kanssa tuolla
juhannus, että ihan kiva. Näkyvyys on heikko. Täällä ollaan Dachsteinissa 3000 metrissä ja vaikka muuten on aika paljon hikoiltu, niin täällä ei tarvi hikoilla. Edelleen lunta rinteessä. Harmi kun näkyvyys on aika huono vaan. Piti lähteä lomalta lomalle, kun talvellahan lähdetään usein pakkasta pakoon johonkin lämpimään, niin nyt lähdetty helteitä pakoon tänne pakkaseen ja lumeen ja jään keskelle. Onneksi näkyy jo valoa tunnelin päässä. Tää heiluu. Harmi kun ei erotu tää pudotus tästä. Tämmöstä on olla lonkerotölkissä sisällä. Sieltä tultiin.